Moi Kari. Terve. Miten talven harjoittelu on sujunut? Sillä tavalla kun jäitä poltelle. Vähän varpaat kipeät. Muuten ihan hyvin meni. Onko harjoitusmäärät lisääntynyt viime vuodesta? Tuli hiihdettyä ja se ei tehnyt hyvää. Ai jaa. Minkälainen tavoite on tänään? Tänään. Edellinen kerta oli 2 kierrosta 26, yksi kierros 12.55. Kävin katsomassa sivulta tänään ja siinä olisi tavoitetta. Kun pysyy samassa, niin sehän tarkoittaa eteenpäin menoa. No niin, katsotaan kohta. Kiitos. Hyvä. No miltäs tuntuu? Tuntuu hyvältä. Mulla on hyvää vetoapua tuolla. Mut sitten vetoapu meni rujaa vauhtia. Eka kierros oli 13.52. Pahasti Kyllä tää sama vauhti on toinen kierros. Joo. Ja kuukauden päästä uudestaan vai? Kukaan uudestaan menee paremmin. Okei, kiitos. Menee paremmin.